vittuilupuhelin? No tässä on Antti Turpeinen päivää. No joo, miehenen nimi rätkästi. Onko turvatus yhtään laskenut? No niin, turvenuja. Kerrohan vielä ikäsi ja ammattisi. 38 myyntipäällikkö. Etkä ole, myyntiapulainen korkeintaan. No niin, persesilmä. Haluatko normaalia, keskirankkaa vai tosi rankkaa vittuilua? No, mä haluan raskaan. Ai sinä haluat raskaan? Mitähän muuta sinä haluat, saatanan paskapää? Mä olen pannut sun vaimoas. Sitähän on pannut koko puo kaupunkia. Perkele, että mä vihaan tommosia tyyppejä. Tajuatko sä, että olis vähän parempi, jos aikoo menestyä elämässä, että älykkösämäärä olisi hivenen suurempi kuin kengän numero? Idiootti! Paskahousu! Turpeen. Eikö hermot kestä? Vai eikö on varaa maksaa puhelinlaskuja? Saatana, tuli sota ja tappaa jos tommoset nilkit. Mä olen... Heitä homo voltti! Mitä muuta Turkuun kuuluu? Elämys. Tässä on näitä